اوكي. Alle tässä on tarpeeksi. Nyt mä rupean ruuvista ottaa, sieltä rupeaa tulee läpi. Joo. Sitten mä otan ton, nyt sieltä näkyy toi harmaa alue, sitten mä otan seuraavan kuvan, että se on pelkkä toi ruuvin mitta. Joo, niin että kato se voi työntää ainoastaan vähän sen jälkeen. Joo. Sitten se on ok. Siis ihan mielettömän hieno kuva sieltä alta. Haluatko sä niinku sit lähikuvaa vielä? Mä voin vielä ottaa sieltä ihan... Kato, mennä!
Okei. Okay. Alle tässä on tarpeeksi. Nyt mä rupean ruuvista ottaa, sieltä rupeaa tulee läpi. Sitten mä otan ton, nyt sieltä näkyy toi harmaa alue, sitten mä otan seuraavan kuvan, että se on pelkkä toi ruuvin mitta. Joo, niin että kato se voi työntää ainoastaan vähän sen jälkeen. Joo. Sitten se on. Siis ihan mielettömän hieno kuva sieltä alta. Haluatko sä niinku sit lähikuvaa vielä? Mä voin vielä ottaa sieltä ihan... Kato, mennään!